Jorda. Banda kans menet typical porkka, eli vittu me. Stikkaa mun kikkusii, kolmerätä biisat. Hiertää mun nivus, se on liian luuni. En kartsaa brotaa, Tannerin meskään. Tivolis kulaa ja sutaa. Kaikki mihin ei oo varaa. Piippaa stikkukaan, syndii kamaa. Pietteri toimii kun Rubinio Javis. Termosin dekit löytää malmarikanista. Nykyään ei näytä silt, miltä ja susta kuulostaa. Katsimme pikis naijaa, että elämä on nyt tää isoa muutosta. 15 vuotta sitten ajat oli mitä oli. Hyvässäkin poliis ja etelä putket poriis. Ne aina sopakana, mut ei kaukana. Ajat muutu miehet ei oli tapana sanoa. He pisti jauhaa. Vanhet jutut, ne muistetaan kauaa. Valtiksen paskis ja puu, kuule junnu. Mulle silloin väkin edes se iski kurumpu. Sokkari koppi, oli hotti spotti. Kaikki sähköboksi, osu mia otti. Nikki vuosi, ajat oli mitä oli. Silloin vaadittiin bossi. Osi, et sä tota vuosi. Jenkisi lätsät kuuraa. Lähimmäinen kartsan sujaa. Et ihan vielä sitä saa kymppiä. Olla luotakin salepilkun jälkeen. Jenkisi lätsät kuuraa.